Jokerifaneihin törmätty Pietarin jääpalatsissa. Aika pitkän reissun olette tehnyt. Kerro Ville vähän miten olette tänne tullut ja miksi päädyitte lähtemään reissuun? Joo, eli tosiaan eilen illalla lähdettiin St. Petersburg Linein Princess Marialla tulemaan torstai-iltana Helsingistä. Ja meitä on paria eri seurakuntaa oikeastaan tässä, ketkä on tullut. Että laivalla oli varmaan tuommoinen 100 Jokerifania ja sitten tänä aamuna itse asiassa lähtenyt junilla tulemaan porukkaa perässä. Että veikkaisin, että semmoinen 200 Jokerifania on ainakin hallissa tänään. Ja miksi lähdettiin? No, itse piti lähteä jo viime kaudella, mutta tuli mentyä naimisiin ja muuta ja ei ollut varaa heti lähteä ja joutui vähän venyttää ja muuta, niin nyt lähdettiin ja parempi myöhään kuin ei milloinkaan, että on tää mahtava reissu ollut tähän asti. Minkälainen tunnelma vallitsi laivassa, kun tulitte? Vähän semmonen, ensin oli vähän odottavainen, mutta sitten kun ruvettiin löytää toinen toisiimme sieltä laivan ravitsemusliikkeestä, niin kyllä se ilo irtosi siitä ja eilenhän ei pitänyt olla mikään niinku kummonen ilta, että piti mennä aikaisin nukkumaan, mutta niin ne vaan tuppaa venymään joskus ja meni tämän päivän puolelle, mutta hyvä meininki, todella hyvä meininki. Jokerit on iso yhteisö ja kun fanit pääsee yhdessä menemään ja matkustamaan, oli se sitten Suomen sisällä tai Suomen rajojen ulkopuolella, niin kyllä siinä fiilis nousee. Niin SM-liigan aikoina muistetaan, tehtiin paljon vierasreissuja. Pystyykö tätä vertaa siihen mitenkään? No on tää tietysti vähän erilaista, ei ole ihan yksi yhteen. Et jos muistellaan vaikka niitä Turun järjettömän makeita superreissuja, valtauksia, meitä lähti sinne varmaan 1500, ne oli huikeita ja oltiin vielä samana iltana takas stadissa ja bileet jatku stadissa. Nyt on yön, 2 yön yli reissuja, on näin erilaisia, vastustajat vaihtunut, on erilaisia, mutta yksi tietty aihe on pysynyt koko ajan samana ja se on tässä näin. Mennään asiaan. Joo. Illan pelit. Oikeastaan puhutaan ensin vähän alkukaudesta. Joo. Nyt on 11 matsia tultu ja peli on näyttänyt ainakin taulukon puolesta hyvältä. Mitä se on näyttänyt fanin silmä? No paremmalta kuin missään vaiheessa monena vuotena taaksepäin. Eli silloin se oliko 2013 kausi, kun voitettiin runkosarja. Silloin peli oli todella hyvä. Nyt peli on ihan maagisen hyvä. Todella hyvä. Tulkaa ihmeessä ihmiset kattoo pelejä. Siis tämmöistä lätkää, mitä Jokerit pelaa, niin ei pidä jättää väliin. Ei ollut maksettu mainos. Ei ollut. Tähän iltaan kova on vastustaja tänään. Mitä veikkaat, miten käy? No kyllä tämä peli lähdetään voittaa, ei siinä ole kahta sanaa. Että Jokereilla se oma peli, se pysyy koko ajan niin hyvin paketissa, että en mä näe mitään syytä, miksei tänäänkin. Että tiukka matsi tulee, mutta Jokerit voittaa, sanotaan 1-3. Loistavaa, kiitos. Kiitos paljon. Moikka Jokerin fanit.